Joo, morjesta. Tän Kassun kanssa tässä vähän taas touhultu. Taas hommat vähän tökkii, yllättäen. Mutta. Jos nyt kurkataan ensin tuosta noin, mitä nyt on sitten taas tehtynä. Tehtynä tässä. Kansi on siinä. Valmiina asennukseen. En nyt venttiilihionan jälkeen kokeilu mitään mahtaa puhaltaa, mutta kyllä mä sen vielä varmaan teen. Niin kuin, että puhaltaa kanaviin, että vuotaako venttiilit vielä. Kyllä siellä pakoventtiileissä oli yllättävän paljon kuitenkin semmoista pikku rupeilureikää seetipinnoissa, mutta menkää nytten noin. Ne nyt olisi ollut ehkä ihan hyvä uusi kaikki venttiili, mutta nyt mennään tällä. Näin tässä kun omaa tekee, niin tehdään sitten niin kuin tehdään. Joo. Mun piti toi kansi oikeastaan saada tänäänpä tohon paikkaansa. Nyt lauantaina. Et ensin laittaa vesipumppu. Ja sit nostaa kansi päälle. Eihän siitä tullut mitään. Ei sitten niin mitään. Toi vesipumppu, no olisahan kanne voin laittaa, mutta toi vesipumppu on todella ikävä asentaa sinne jälkikäteen sinne rakoon, kun siellähän on se tämmönen kummilurttu, mikä painuu termostaattikoppaa vasten ja tää on joku 10 milliä tää vanha paksu ja termostaattikotelon ja vesipumpun väliin jää semmonen ehkä 4 milliä rako, niin se pumppu pitää laittaa tonne silleen, että joku pultti tonne paikalleen kummilortto väliin, sit vääntöreulaa. Kammeta sitä ylöspäin ja et saa lisäpultteen paikkaan. Mä en laita sitä syystä, että. Tää vesipumppu. Tässä on vanha uusi. Toi. Tullaan hakemaan huomenna toi VE tosta noin. Niin. Niin. Toi. Joka markkinoi tätä. Myy tätä. Tällä nimellä. Tarviketuotetta. Siellä on 3 pumppua tarjolla. Yhteen pumppuun ilmoitetaan siivapyörän paksuudeksi. Tosta noin niin 61 milliä täällä takkaa laippapintaa. Ja 2 pumppumallia on sitten ton 81 milliä tuolta tänne. Ja kun tiedoissa ei ole mitään muuta kuin tämä siivapyörän korkeus. Ei mitään muuta infoa. No, arvo siinä sitten osa tilateset. Kun se toinen pumppumalli, tuolla 81 millin mitalla, on semmoinen, että tämä pumpun kaula
tasapaksu. Sitten on tämä, missä on tämä ohennettu kaula. Niin sillä sitten ihan arvoin, että tämä vanhankin on tämä hoikkakaulainen. Ja otetaan tämä uusi sitten hoikkakaulaisen. Eihän tuo mokoma sovi. Tai sopiihan se paikalleen. Täällä ei ole mitään tämä. Itse pumppupuoli sopii. Siinä ei ole mitään ongelmaa. Mutta että, jotta koska. Tätä kun käännetään näitä. Tälleen pystyyn. Niin. Tässä kohtaa sitten. No. Mulla oli tää jo pöydälle, että mä ajattelin, mä maalan tän mustalla, kun kaseen runkoväri on musta. Ettei laita tämmöstä näin paljon rautapintasta. Paikalla rupeen kattoo, että onko tää nyt ihan kuitenkaan. Otin sitten tönärin. Rupesin mittaamaan. Tässä on tämä siipien napareikä 33 milliä. Ja tämä vanhas pumpus on 38. Että se 5 milliä ero keskireijässä. Sitten tämä pulttijako. Tuosta kun koitin zoomailla, pyöristi reijän keskeltä keskelle. Tämä olisi joku 2 tuumaa, eli pyöristi 51 milliä. Mutta täällä. Täällä ollaankin 60, oikeastaan varmaan todellinen mitta on 60,3. Elikkä pulttijako eri siivikon napareikä eri, niin eihän toi sinne sovi. Ja sit lisäksi tässä alavesille, kun lähtis 2-2,5 milliä halkasi eroa. No, nyt sit maanantaina soittelen ja kyselen, että, tai sanon, että ei tää pumppu sinne sovi. Että tilakkaappa se tasapaksukaulainen, niin se, tää oli tää 4246, niin se toinen on 4249. Tilakkaappa se, että mulla hommat tökkäs, kun ei tää pumppu sovi. Joo, no se siitä, mutta on tässä silti puuhastelua. Mulla on tää nyt hydepumppu pois nenältä. Et sain kaivettu tuo toi, no. Tää kampekseli etusiivapyörä. Tohon mahtui tohon, ei tarvinnut ottaa rautaa pois. Siihen mahtui 3 wattin akkumapua päräyttää mutteri auki, mutta ei sen mahdottoman piukas ollut. Et sain nykästyttää siivaisen veksi. Mutta ensin tosiaan piti toi hydepumppu ottaa irti. Ja tässä on tietysti oma hauskuutesi täällä, kun tää etulaippa, mikä tulee tänne akselin päähän. Poorilaippa, poriakseli, sitten tämmönen O-rengas. Toi O-rengas on tuolla urassa. Et kun tän irrottaa, niin se pitää ensin niinku lykätä tonne riittävästi taakse. Ja tuolla sit meisselin kanssa ronkkii toi O-rengas pois
että saa tämän laipa vedetty ulos, irti. Koska tuo laippahan ei mahdu tulemaan tuolta kiinnysjala reiästä. Niin piti se irrottaa. Tää riepu tuosta, mä pyykkäs näppiä. Joo. Stefan nykäsi irti koukulla. Tuli aika kepiästi. Tämmönen. Mikäliä motonettilainen Stefan irrotustyökalu. Niin, täällä. Mä nyt en varmaan saa sitä tuohon kuvaan näkymään mitenkään kunnolla, mutta täällä on mennyt toi öljyhuuli aika siljäksi. Ihmekä jos se vähän tihuttaa. Sitten se ei ole ulkopuolella niin sanottua kurahuulta ollenkaan. No, tässä uudessa tarvikkeessa on kurahuuli ulospäin. Estää sitä pöly- ja paskanmenoa tonne niin kuin varsinaiselle öljyn tiivistys huulelle. Ja täällä on sitten toi jousivieterilanka. Oliko tää vanha semmoista? On sielläkin, joo. Se on tosta yhdessä kohtaa kärsinyt, kun mä siitä kohtaan nyt käsin sitä tuolla koukulla. Mutta ei täällä ole sitä ulkopuolista kurapaska kuulta. Sinne kun menee pöly pikkasen jotain hiekan jyvää, niin se kyllä äkkiä hieroo toi Stefan öljytiivistepinnan sököks. No, mä en todennäköisesti saa vesipumpu sit joskus. Maanantaina kyselee. En tiedä, meneekö sitten keskiviikko torstaille. Vesipumpun saa, että saisi sitten lyödä kannen paikalle. Kun vesipumpun mä laitan ensin paikkaan, sit vasta kannen. Just sen kummiloidoton asennuksen hankaluuden takia. Kun sitten kun vesipumppu on paikalla, niin ei tarvitse muuta kuin kansi laskea alas. No, that's it. Tuohan tässä vielä nyppimistä. Tämä kylki täällä. Tää pitää ronkki tavaraa vielä pois. Tuonne kyllä etumainen peltiluukku, mikä menee tuonne venttiilinostimien tilaan. Tuolla on tuo takimainen tuolla. Kun tuo takimainen varsinkin vuotanut, niin saa sinne vaihdettu ne tiivisteet. Et se nyt pitää tuossa purkaakaan sitten. Sitten pääsee oikeastaan vasta kasaamaan ja niin, ja toi polttoaineen siirtopumppu pitää ottaa pois, että saa vaihdettu ohjauksen öljysuottimen, mikä tuolla seilin sisällä. En tää mahdu tosta tule, kun siinä joku puoli senttiä rako. Niin, on siinä purkamista, putsaamista vielä. Joo. Olis mun jotain muuta vielä. Mitä piti tähän sanoa? En mä tiedä. Ei kai sitten. Ainakaan mitään kovin tähdellistä. Kai sinne isommat, tärkeimmät pääasiat tuli. Vesipumpu kun saa, niin sitten pääsee laittaa pudottaa kanta paikalle. Ennen sitä ei pudoteta tosiaankaan. No toi nyt on jo simppeli tuolta toi Stefan reikä putsata ja laittaa uusi Stefan ja siivapyörä paikkaansa ja keulapumppu paikkaansa ja niin juu tää putki, mikä joskus petti tuolta noin ammustua putken auki tuolta laipasta, niin tätä mä en ota vielä irti. Kun ei ole tarkkaa tietoa, mistä kohtaa se hikoilee. Tuo alku jää juotettu
ja korjauksessa on muistaakseni, että kaveri tikillä hitsasi ja sitten mä kun sauma tuli, kun tämä laippa on niin älyttömän pieni, pulttia kun halka sieltään, niin joutuisin sorvissa pyöräyttää sieltä saumaa vähän pois, että se voi vuota tuolta saumastakin. Niin mä katsoin sitä, että kun tämä on putsattu, niin sitten kun mä saan tämän käyntikuntoon, ja mulla on jäädyttäjä paikallaan, kaikki tästä sivulta tulee puuttumaan, jäädyttäjä siivi, kun mä teen pois, tuulitunneli pois, kun mä teen moottoriin vesihuhteluun, todennäköisesti laitan vähän siirrunan happoa sitten. Lämmitys käyty ajaksi ja sen jälkeen otan syylärin pois ja sitten vasta laitan toi vesipumpu siivikon ja tuulitunnelit sun muut koko lopullisesti. Niin jos siinä kohtaa näkisit, vuotaako se, tihuuko se tuolta vai tihuuko se tästä mun lankakonesaumasta. Sehän on kuitenkin kolme vaihtoehtoa. Joko tuolta, tuosta tai tuosta. Kolme paikkaa vaihtoehtoa. Mistä se voi hikoilla? Varsinaisesti ei vuoda, mutta hikoilee tahri. Joo. Kaipa tuossa nyt ne tärkeimmät sit oli taas tällä kertaa. Jatkellaas. Juu, kiitoksia katsojille ja tilaa kanava ja seuraa tilanteita. Se on morjesta, meinaa remonttia riittää.